You want it to be exactly... No, it's okay. It's okay. We have German subtitles, you know, it's no problem. You can tell us whatever you want. Exactly. We don't understand anything. Whatever. Just tell me when you're wrong. I'm on. You're on? Yeah. Oh my fucking god. Moi kaikki Metal Hammerin lukijat. Tässä on Ville, semmoista orkesteri kuin Him. Ja nyt on aika teidän oppia suomen sanastoa todelliselle metallipäälle täällä Helsingissä. Pitäkää huolta. So it's first one? Yep. I just changed position. Cool. And then the next one? Yep. Just go on. This is all the same thing. Okay, müssen natürlich das Ding Okay. Ich weiß nicht. Herman Licht. Stupid thing, man. Moi! Mun nimi on... Odotas hetki. Wilhelm, joo. Moi, mun nimi on Wilhelm Herman Licht. Ja mä tarvitsen cabin studyin. That was that. Ui. I'd like to order 7 beers, 5 vodkas, and 2 bottles of red wine. By the way, where's the hospital? Well, okay. 7, 5, and 2. Moi. Mä haluaisin 7... Gibberish. Moikkis. Mä haluaisin 7 pulloa veksiä, 5 pulloa vodkaa ja 2 pulloa punaviiniä. Ja ihan niinku noin muuten vaan, niin missä on hospitaali? Nyt Sirra tulee. I have a lawyer. Pink rabbit dress. Okay. What is that? That's me. Oh, yeah. Pink rabbit. You might remember. A few hours. Duracell pupu. Saksan suurlähetystö. Rakas poliisi. Se tarvitsee apua. Onks mitä mahdollista soittaa mun lakimiehelle Saksan suurlähetystöön ja ennen kaikkea ottaa mut pois tästä pinkistä pupu-asusta. Kiitos. Okei. Vittu, kyrpä, paska, saatana. Okei. Näin. I'm in it. I'm totally in it. Vittu, kyrpä, saatana, perkele, hevon helvetti, George Bush. Toasten Zahn rakastaa uutta Himpula-levyä. Se on maailman ihanin ihminen vaan sen takia. No. Ota uudestaan vielä. Again. List. Pimples water in Borussia. Joo. Okay. BVB. Continue. No. No? Once more, yeah. Once more, okay. Yeah. No. Well, I was talking gibberish again. Oh, okay. And forgetting everything. Torsten Zahn rakastaa himpuloiden uutta levyä. Luojan kiitos hänelle. Ainakin enemmän kuin finnejä. Ja nyt mä tsekkaan vettä ja Borussia Dortmundia. Righty-ho. Mikä on moose? Se on härkä. Härkä. Eikö se ole härkä? Moose. Ei kun moose on hirvi. Hirvi. I like this one. Give it to me. I'm going to translate that at the end as well. Okay. Olen lukenut, että rakastat syödä hirviä. Mä oon messes, eli syödään vaan hirveä
suklaakuorrukkeella perkele. That was pretty close. What does that mean? What do you mean In by that? Finnish, like the Finnish, the end, like the Finnish is the end of the Oh, game. yeah. It's a small joke, you know. It's like you know me. It's like a small joke. Oh, I hate that. The smallest joke. The smaller the me. This long. Ei oo ihmekään perkele, että teidän Formula 1-ajat on niin helvetin hyviä, niinku Mika Salo ja Mika Häkkinen ja Kimi Räikkönen, koska niitten Finnish on niin vahva. That was the amount of the joke, exactly. What's that? Christopher Street Day. What is that? It's the day of the gays in Hollywood. Okay. Where's Christopher Street? Is he in Berlin? No, it's in New York, but it's celebrated all over the world. Okay. Kiitos. What's worse, the Manowar 2 or Christopher Street Day? The tattoo. Yeah, I know. Jos mä koskaan luen mitään muuta lehteä kuin Saksan Hammeria, Metal Hammeria, niin lupaan ottaa perseeseeni Manowar-tatuoinnin ja sitten vielä sen päälle tanssia siellä homobileissä Christopher Streetillä. Elikkä kiitos ja maksimaalista metallia. Very good. Two to go. Three? Three to go. Ja, noch zwei zur Sicherheit, war ein. Two to go. Rakas herrasmies, tiedän, että tapakulttuuri on erittäin tärkeää saunakulttuurissa, mutta valitettavasti en suostu poimimaan sitä saippuan palasta pois lattialta, jonka sinne jätit. And the last one. Eins. Last one. Ein letztes. Mistä saa himpula krääsää? Se on vaikea kysymys. Tiedän, että himpulakrääsällä on seksuaalista voimaa äärimmäisen paljon. Ja siitä tykkäävät sekä miehet, naiset että koirat. Ja ennen kaikkea koirat. Perfect. Thank you very much.